Tänään mä oon saanut valmiiksi taideteoksen nimeltään Elämä. Mä olin saanut täältä Paulalta, jolle tää on maalattu, tämän aiheen. Mä otin näissä huoneissa olevista kasveista vähän semmoista, että minkä näköisiä tämän puun kasvit voisi olla, että se sopii tosi hyvin tähän miljööseen, mihin se maalataan. Se teos on tässä osana tätä tilaa hyvin pitkään ja sä elät sen kanssa aika pitkän suhteen, niin millaiseksi se muodostuu ajan kanssa on tosi mielenkiintoista sitten. Tämän teoksen tekeminen oli tosi antoisaa ja ihanaa ja mä oon tosi onnellinen siitä, millainen siitä tuli.